No niin, jatketaan siitä samasta harvennuksesta, mitä eilen tehtiin. Tällä on vähän valosammalle, ettei tarvii nuo valoja vielä käyttää. Politiikasta en ajatellut puhua sanaakaan. Siitä tulee vaan paha mieli sekä itselle että kaikille muille. Kun siitä ei kertse enempää mitään ymmärrä, niin siitä on parempi olla hiljaa. Joo, tuli tossa mieleen. Jos kertois näitä lisää, näitä kaikkia mielenkiintoisia tapahtumia, mitä tässä on vuosien varrella tapahtunut. Niin. Yksi, no ensimmäinen, mikä nyt tuli nyt mieleen, kun ollaan samoilla suunnilla, mistä tapahtui, niin mä ajoin ajokoneet silloin, ja se oli varmaan 2500 motin työmaa. Ja oltiin sit varmaan ehdit 1000 mottia työkaverin kanssa ajamaan tievarteilla. Siinä oli mökkiläisten mökkejä, ja siinä tuli sit yksi mökkiläinen huutamaan, että nää siirretään muuten nämä puut tästä 500 metriä tuohon toiseen suuntaan. Tähän niitä ei jätetä. Ja kysyin sitten, että mikä siinä nyt sitten on se ongelma. Että ei kai ne tää mettäpuolella ketään haittaa, kun kuormat tehdään mettäpuolelta. Että ei kai ne nyt tässä haittaa. Se on, että juu, mutta hän ei ehdi, hänen vaimoskaan odottelee, kun puuauto tekee kuormaa. Et sen takia ne nyt siirretään sit tästä näin. Mä oon, joo, selvä, ei mitään. Kyllä ne siitä siirretään, että tuo annaksää noin tietosti, niin tiedetään mihin lähetetään sit laskuja. Se oli ihmeessä se, mikä helvetin lasku hänellä nyt lähetetään. Totta kai se tarvii lasku lähettää, että jos me tuntitöön nää siirretään, niin ehdottomasti kyllä voidaan siirtää, mutta joku on maksaja ja se ei ole me. Siitä ei sit. Ei sen jälkeen sit kyllä mitään kuulunut. En tiedä, oliko puuautoilla sit jotain ongelmaa vielä sen kanssa. Meillä loppu rutinat siihen, kun sano muutama fakta. Yksi työmaa oli sellainen, sekin on samalta suunnalta. En viitti sanoa paikkakuntaa, mutta tämmösiä mökkipitäjiin. Meillä oli työmaa oli vasemmalla puolella, eikä minkäännäköistä parkkipaikkaa. Ja oikealla puolella ihan tyhjä mettäpalanen. Siinä ei ollut kuin ihan normaalia mettää, ja siinä oli normaali liittymä siinä mettään, mutta siellä ei ollut niinku ei mitään. Ihan pieni liittymä ja that's it. Mä ajoin tietenkin auto sit siihen liittymään. Ja sieltä tulee, tai ei tullut, kun siinä oli sitten töistä lähdin, niin rupesin katsoa, että mikä hito lappu tuulilasin pyyhkii ja sonnettua. Ketä siinä on lapu jättänyt. Siinä oli sitten teksti, että millainen siinä luki, mulla on se koton itse asiassa, taitaa olla tallellakin. Että miten kehtaat tuhota ja sotkee toisen omaisuutta. Ja vähän aikaa kesti, että hetkonen, mitäköhän helvettiä mä oon nyt mahtanut sit tuhota hänen mielestään, mutta se selvisi sit, että ei olisi saanut hänen tontille sajaa, siinä se oli hänen mettäpalasensa, ja siihen ei olisi saanut siihen liittymään ajaa autoon. Siihen jäi sit kauhean rumat jäljet kuulemma, kun auton kanssa siitä ajettiin.
Mut tämmösiä hienoja. No me isäukon aikaa sillä joskus oli käynyt, että paikallinen Raineri, eli hienosti sanottuna romaani, niin se oli yöllä ollut mettä, se oli pois lähdössä. Niin tää oli, Raineri oli ajanut traktori keskellä tietä, ei päässyt pois sieltä. Me äijä kolkuttelemaan sit oveen, et tuo onks traktori hajonnut, et tarviiko niinku jotain hinausapua, et mä voin kyllä moto hakea tuolta. Raineri meinas, et tuo saatana, et tuo traktori ei liika siitä yhtään mihinkään, tuo heijät piha läpi kun ajetaan, et he ei oo antanut siitä kenenkään lupaa ajaa, et tuo se traktori on siinä ja pysyy. Ja no ei mitään, me äijä meinas, et hakeekohan saatana moto vähän matkan päästä ja heivaa se hevon helvettiin, se koko pikku traktori sit. Mut toi meinas kuitenkin, että toi no ehkä pääsee helpommalla, kun soittaa poliisit. Tuli sit vähän ajan päästä ja kattoi, että jaha, tämmönen. No mikä se on? Tämmönen tilanne sit tällä kertaa. Poliisi pyysi siirtämään traktoria, ei se avannut edes koko ovea, niin poliisit soitti siinä hinausauto ja se hinattiin sit helvettiin sen siitä edestä. En oo kyllä kauhean montaa kertaa kuullut, että Rainerit asuis vähän pidemmällä mettäs omakotitalossa. En tiedä oliko oma vai vuokraa, mutta kuitenkin tämmönen tapaus. Sitten on yksi samasta heimosta, niin tai samasta kulttuurista. Toi oli motokuski kattonut, että hetkoneet, millain mahtaa nyt olla, että tuo kartta näyttää niinku ihan eri lailla kuin nämä nauhat on vedetty, että onkohan nyt ostomies niinku pikkasen kyllä kattonut väärin karttaa. Se oli tehnyt sit oma pää mukaan ja oli jättänyt siihen sit aika, tai sellaisen tuo mitä kartta mukaan näytti ja mikä oli niinku tuo luonnollinen raja niin sanotusti siinä leimikossa. Se oli, mettäomista oli ollut sitten tää Raineri ja se oli vähän mennyt siirtelee näitä rajamerkkejä. Et otetaan vähän tuolta pidemmältä tien, niin saadaan vähän enemmän motteja. Onneksi oli motokuski ollut sen verran hereillä, tuo ei sen verkulle. Se olisi saanut siitä, no en tiedä mikä syytä, siitä olisi mahtanut tulla, mutta kai siitä joku petossyytä tai en tiedä mikä olisi tullut, mutta onneksi huomas. Tuolla kävi tuolla yhdellä kaverilla se oliko se ollut koiras kanssa lenkillä mettäs ja oli ihan tuo kävellyt ihan muin miehin siellä pitki poikia. Siihen oli tullut kaksi muijaa kans oli ollut siellä lenkillä. Mä en tiedä mistä syystä, ne oli sit ruvennut sit juttelemaan, oliko koiras vai mistä. Oli ollut ihan asiallisen olosia naisia, kun siinä oli aluksi keskustellut. Ja sitten kun ne, oliko ne sitten, tiedä millai, oliko sitten tämä kaveri sanoi, että hän ajaa mettäkoneet, vai oliko ne kysynyt, mitä teet työksessä. Niin päin pois, niin kyllä oli meinaa sen jälkeen haukkumiset alkanut. Saatana, mettäraiskaajat, luonnontuhoajat.
hakat tarvitsisi tuommoiset mulkut. Et kyllä täällä, vaikka sitä moni miettii, että kyllä tää on tylsää touhuu tämäkin ammatti, että päivästä toiseen painelet nappulaa ja kaatelet puita ja yksitoikkaista touhuu, mutta kyllä tää kaikkea kivaa sattuu ja tapahtuu. Yhden kerran naapuri isäntä, siitä on aikaa kauan vanhaa firma-aikaa, kun taisi olla, missä oli töissä. Niin. Se meinasi, että tuo, mä ajoin ajokoneet silloin, että tähän et muuten laita kapulaakaan puita. Ja mä ajattelin, että aha, et selvä, että onko jotain muuta paikkaa. Ja sanoin, että hei, ei näitä. Näitä ei saa mihinkään niitä, että jääkö mä tänne mettään. Mä olin, että mitäköhän helvetti, et mikä homma tää nyt on. Kaikki oli lähtösi 1918 vuoden vapaussodasta. Naapurit oli ne, kenen puita ajettiin, niin sen iso isä, jos se nyt sit oli, niin se oli ollut valkoisten puolelle ja tää mihin niitä piti sit ruveta ajamaan niitä puita, niin sen iso isä oli ollut punaisten puolelle. No, siellä ei sit ollut ihan kaikki mennyt sit putkeen niinku vapaussodan aikana nyt. Oli paljon raakuuksia, niin et kaunaa kannetaan kyllä pitkältä ajalta vieläkin. Ja itse olen törmännyt muutamia kertoja samaa juttua, että kaikki kiistat niin on lähtösi ainoastaan 1918 vuoden vapaussodasta. Että aika pitkiä on vihasuhteet. Ja Eurajoen suunnalla joskus yli 20 vuotta sitten. Siinä oli vanhat isännät. Ne oli oikeudessa asti näistä ilma lupia tehtiin varasto. Tai no me ei oltu siinä oikeudessa, mutta tuo tietenkään, mutta joku tämmönen, että varasto oli joskus tehnyt joku väärää paikkaa ja se oli siitä sit lähtenyt se oikeustaisto. En tiedä lopputulemasta kyllä mitään, mutta millain käynyt on. Sitten on joskus se ollut jossain Kankaapääsuunnilla, niin siellä oli mettäomistaja, että älä sit vaan kaada tätä mäntyä. Ja mä ajattelin, että ahaa, että mikä, onko jotain historiaa. Ja sanoin, että joo, että siihen on vapaussodan aikana, siihen on ammuttu punikkeista mäntyy vasten. Se tarvii säästää. Tuo totta kai semmoiset säästetään. Hieno juttu, että sellaisiakin muistoja vielä löytyy. Tai no, eihän se nyt hieno muisto ole, mutta ajatuksena. Hieno. Se ajatteli, että tuo sitten niin kauan kuin hänes henki pihisee, niin jossain vaiheessa hänen tekisi mieli kaataa se ja katsoa, kuimont luotiin siellä on siellä puut sisällä. En tiedä, onko koskaan toteutunut. Vanha mies oli jo silloin.
Sitten. Luontoaktivista itselle ei ole vielä tullut. Vielä ei ole tullut ikään työmaalla. Sitä odottanut tässä monta vuotta, kun se on kuitenkin koko ajan lisääntynyt nämä elokapinat sun muut systeemit. Et koska se ensimmäisen kerran on omalla kohdalta systeemi, mutta vielä on nyt säästynyt siltä kurimukselta, että jää työmaa sen takia kesken. Liito-oravien takia joskus, muistan, noin vanha firma sekin oli, silloin jäi liito-oravan takia jäi kesken. Ja mitäköhän muut jännää on tapahtunut? Jännää tapahtunut. Joskus, no sekin oli vanha firma aikaan, niin väänsi motosta laipa solmuja. Ja olikohan se sitten viimeinen laippa, kun ajattelin, että pakko se on suoraksi saada. Mä en muista millain mä rupesin sitä sitten siellä mettäs vääntämään, mutta en tiedä, olisiko ollut johonkin rappuseen ja sit siihen pomppimaan päälle tai jotain, mutta en nyt ihan tarkkaan muistu. Kuitenkin olisiko sit jalka livennyt tai jotain, mutta siinä oli se kajautti suoraan tohon turpaverkkiin se laippa ja tietysti terävät reunat kuin vanha laippa ja huuleen tuli semmonen kahden sentti että se lerppas tai semmonen ihan niinku saksilla olisi leikannut ja sit tuli, se osu poskeeni, niin poskeen tuli läpimentävä reikä ja sit tuli kieleen, tuli vielä purasinkohan mä sit kieleeni, että siihen tuli kans sit tuli verta siitäkin. Me oltiin Säkylässä silloin töis. Mä olin lavetin liikenteessä ja mä ajattelin, että no en mä nyt toi vaikka nyt taju lähtikin siinä muutamaksi kymmeneksi sekunniksi, että sen verran sun osuma oli, niin siinä kampesi sit ajoin koneen tievartteen ja paperin tietysti turpaverkissä koko ajan, ettei koko moto on verta täynnä. Ajelin sit lavetin kanssa, mä ajattelin, että mä menen Harjavalla terkkariin sit. Sieltä on sit lyhempi matka kotiin. Toi. Se oli silloin, oisko ollut sit joku lintuinfluenssa tai mikä, en nyt muista, joku tämmönen, että oli kans helvetin tarkkaa tää hygienia. Ja siellä oli sellainen lääkäri silloin, kun Lyydi ja Pusa, semmoinen venäläinen. Ja mä olin sitten varmaan siinä käynyt hakemaan vuoronumeron ja odottelin siinä sitten muitten joukossa. Se Lyydi ja Pusa, kun näki, että mä odottelen siellä koko ajan, haen lisää paperia, kun verta tulee satana solkeamalla turpavärkistä, niin se rupesi sönköttämään sitten Suomen venäjäksi, että toi, miten siitä tältä eteen. Nyt äkkiä tuon toimenpidehuoneeseen ja mä ajattelin, että mä edun varmaan muita ruppeja etuille. Mä sanoin, että kyllä, että ei täällä saa olla just tuo infektioriskit sun muut jutut. Kysyi, että mitä on tapahtunut ja selosti sit mitä on tapahtunut. No eihän se saanut paperille yhtään mitään, kun ei se ymmärtänyt niin hyvin suomea, että se olisi saanut mitään tolkkua, mitä mä puhuin. Se oli sit parempi kuin selosti vain kaatutöistä. Ei tarvinnut miettiä sen enempää sitä, mitä raporttia tulee. Mut joo, sellainen on kanssa sattunut. Se oli aika härski näköinen se alahuuli, kun se lerpatti tuossa menemään. Se on oikeastaan ainoa accidentti, mitä on
töissä tapahtunut. Jotain pieniä nyt tietysti on sattunut, mutta joskus oltiin kaveri mökil tuolla Anttoras nuoren villin aikaa, ja siellä oli keskellä sitä halvatu mökkiä, niin siellä on semmoinen vanha kamina, ja mä olin sit jossain vaiheessa yötä niin juovuspäin mennyt kylki edellä siihen helvetin kaminaan päin, ja fiksun poikan mä ajattelin, että no ei se nyt sen enempää tarvii, että mä laitan siihen paperiin ja ilmastointiteippiin, niin kyllä se siitä paranee. Ei huole häivää. No, siinä viikonloppu meni ihan rypätäs. Ja seuraavan maanantain meni töihin, niin se oli tietenkin kuivunut. Sitten se palovamma kohta siitä kyljestä. Se oli tommonen 10x10 senttiä. Loppupeleistä aika isokin, ja se oli ihan niin kuin sit palannut ihan kunnolla. Voitte kuvitella, kun se satana talouspaperi liimautunut kiisiin. Ja sit kaiken hyvän lisäksi se ilmastointiteippi, kun se on liimautunut ihoon. Niin ai saatana, kun mä rupesin repimään sitä mettä sit pois siitä. Niin se oli varmaan puolen vuotta ennen kuin se parantui se koko kylki sillä lailla, että siinä ei ollut niin kuin tietysti arpi jäi helvetillinen, mutta se oli kyllä aika, se ei johtunut millään tavalla työteosta, mutta se oli kyllä mielenkiintoinen päivä, kun tunnikoitti repii helvettiin sitä paperia. Jäänyt aika hyvin mieleen. Kaikkea sattuu. Eikä sitä tuski koskaan mitään sattuselleen mitään tekiskään. Mä oon siitä ihmeellinen olento ollut tähän mennessä. Mulla ei ole koskaan ollut kipsi jalas, ei kädessä, ei yhtään missään. Ja yhden kerran olis varmaan, en tiedä mitä tuski se mihinkään, mitä olis, en tiedä mitä oltais tehty. Mä olin monttupyörän kanssa ajelees ja fiksun poikan, niin mä ajattelin, että no en mä, niin mä aloin tässä läpärit jalkaa tosta ja menen joku pienen kiekauksen vetää tosta jossain mettätielle. Ja siinä oli jarru, jalkajarru otti vähän piruhuonosti kiinni, että tartti painaa vähän perkele alas sitä jarrua, että se otti kiinni. No sit kun mä näin läpärit jalas painoi menemään, niin painoin jarrua ja isovarvas tuo osu saatana johonkin kiveen, kauheeseen kiveen, ja no se vääntyi ihan perseelle koko varvas. Ja ajattelin, että no en mä, ei sitä nyt mihinkään, kyllä se nyt sit tokenee sekin varvas. Ei siitä ei sit tullut mitään. Mä ajattelin, että pakko men perkele näyttää sitä. Ja meni Porin keskussairaalaan sit johonkin 10-11 aikaa illalla. Ja tunni siellä. Eka odotteli tietysti, kun kaikki puliveivarit tarvitsee ekaksi käydä läpi, että mitä, mikä niillä on hätä. Ja sitten kun oli meikäläisen vuoro, niin akka totesi, että hei, me ruvet tekee täällä yhtään mitään. Et me oma kuntas lääkärillä huomenna, että se kattoi sitä. Oli, että no voi jumalauta, että ekaksi jonota täällä saatana tunnia. Sitten et saa saatana minkäännäköistä palvelua. Ja siinä kävi sitten sillä, että todellisuudessa sillä varpaalla ei tehty sit yhtään mitään. Tänä päivänäkin se sojottaa pitki vittu. Et se on kuin tuo uima räpylä tuo jalka, kun joka varvas sojottaa eri paikkaa. Joo, no nää nyt ei tietysti liittynyt millään tavalla näihin mettähoppiin, mutta itsellä mikä on tässä monta vuotta
monta vuotta vaivannut, niin selkä jostain syystä, en tiedä mikä, välillä tulee sellainen, että se saattaa mennä ihan, vaikka se tekisi oikeastaan yhtään mitään. Yhden kerran emäntä siitä jaksaa tänä päivänäkin vittuilla. Se halusi haravoimaan ja mä oon, että ei jumalauta haravoimaa. Ja mä oon tuon voimaton kärry sul tohon hinat. Ja otin aisast. Kärry aisast kiinni ja sit jollain tavalla, en tiedä, ei ihan normaalisti nosti ja sit naksahti seläs jotain ja ei saatana sen jälkeen mihinkään. Voi persejä. Ei siinä mitään, se on saatana kun halvaantunut olis, kun et tuo mitään pysty tekemään. On kyllä niin vittumainen vaiva. En kyllä toivo kenellekään muulle kuin